Huonot fiilikset kyllä, että vähän sama laulu kuin tässä nyt ollut, että jotenkin se fiilis olisi ansaittu enemmän ja ei saatu taas paikoista sisään. Muuten pelattiin niinku oikeasti tosi hyvin. Joo, no mun mielestä kyllä me niinku puolustetaan tosi hyvin ja tänään ei päästy hirveän ylhäältä prässään, kun ne avas melkein koko ajan niitä pitkillä. Sitten puolustettiin niitä pitkiä palloja ja puolustettiin siinä keskellä ja alhaalla hyvin. Ja ei se kyllä siltä näyttänyt, että ne olisi siitä maalia tekemässä. Tää on nyt sama laulu, mutta siis mä sanoin, että kaikki muut peliosa-alueet toimi tosi hyvin. Sitten se murtautuminen, saadaanko vielä ehkä muutama paikka enemmän luotua, muutama vähän parempi paikka. Ja sitten vaan laitettu ihan yksinkertaisesti sen pallo sinne maaliin. Et niinku muut, jos me saadaan, mä sanoinkin tosi jengille, että me tehtiin helvetisti hommia tänään ja pelattiin hyvin. Ja niinku, jos me saadaan toi osa-alue niinku paremmaksi, niin sitten sit on niinku ihan erinäköistä siellä taulukossa.